Mene tuossa. Mene! Vanala, koko iskuryhmä. Täytyy vallata puolustusasemat takaisin. Näetkö tuon ruumiin? Nähän. Siinä vieressä on niitten pikakivääri. Jos sinä pääset hautaan, saat ne pelistä pois, niin jatko on selvä. Ja minä hautaan pääsen. Jollen tonne, niin omaani. Asumani ja Miehonkajoki on parasta ottaa eikä enempää. Me annamme suojatulta. Minä uskallan lähteä vapaaehtoisena. Minun pitää käskeä. Sitten minä käsken. No se on sitten eri asia. Istu. Palmina. Heitä oikealle. Iskuryhmä Vanhala. Loistava suoritus. Synnyin maa ei unohdu teitä. Mun loppu liippaa. Hei, kuudet.